Morjesta teille kaikille, kun tätä video kattoo. Tää on mun ensimmäinen video. Mä pelaan vähän My Winter Carea. Mä pelasin My Winter Carea joku aikaa sitten aikaisemmin. Mä oon siinä ihan paska, mutta mä halusin vielä testata tätä My Winter Carea. Mä voin nimetä itteni vaikka Ding Dong. Joo, no, katsotaan sitten miten tää mennään. Jaha, probleemoja, hunger, nälkä, stressi, kusi, väsytys, raha, body temperature, eli lämpö ja hiki. No, ja sellotteet, katsotaan mistä musiikkia täältä löytyy. Nyt kun pimeys maille laskeutuu, en jaksa tätä elämää kohdata. Pitkä on matka tältä pohjalta. Rakkauden pyörteet miestä vie. No mitäs perkeestä tämä toimii? Minä käyn tänne. Perkele, mitä mä teen? On ihan samanlainen tulolla minäkaan. Notepadi. Mitkä kaljaa, löytyykö kaljaa? No, eipä löydy kaljaa, ei löydy mitään ruokareita mitään. Voi vissiin jäätä tässä pelissä, kun tuossa on toi body temperature, niin. Otetaan musiikki helvettiin, jos näin jaksa sitä. Tää löytyy huone, jossa on ihan turha huone tämäkin. Tässä on vissi. Tässä voi laittaa vissi alarm-klokin ehkä päälle. Tässä on tää puhelin. Tässä on wifi. Winter cover, laitan se päälle. Se notepad menee. Mä voisin mennä vaikka tonne hemmetin. Ai nyt saatana. Jumala paska tähänkin. Jättää mun auto. Voi vittu. Missä projektiauto on? Mitä helvetti? Mitä helvetti? Wow, mulla on kylmä. Joo, mulla oli aika kylmä siis. Mä selvitin. Takas tänne. Otetaan tää ovi kiinni. Sitten katsotaas. Sitten temperaturet ja window heaterit ja blowerit. Temperature direction, hazardit ja choke. Mistä tää käynnistyy tuosta. Wow. Sammuks tää nyt? Mitäs tuossa on? Mä en kyllä näe, mitä tuossa on. Ei ihan vistostakaan mitä tuossa lukee.
hemmetti vaikka mitä tämä on äsken. Mä näin taas skreippaamista, niin mä varmaan... Jep. Ei perkele, tää on kyllä ihan peristä taas satana skreippaaminen. Eiköhän toi tarpeeksi. Tää temperatuuri varmaan kannattaa ottaa vähän pienemmälle. Ettei tänne kumminkaan palaa. Laitetaan handbreakki pois. Eikö Pirkku? Tuolla on toi blockheateri kiinni kai. Joo. Tuleehän sun saatana viekö irti. Jes! Mitä vittu on tällä? Joo. No, sitten. Vissi vähän supii vissiin vittu. Katsotaan, jos mä lähden vähän hiiliin. Vähän kovemmalla. No niin. Joo, näköjään kannattaa lähteä kovemmalla vaihteella päälle sitten. Joo. Teimon kauppa. Kannattaa varmaan ostaa ruokaa ja kaljaa. Häh? Ei. Mitä helvettiä, hetkonen. Oh, fuck. Pillispelta vaan päällä. Ei mitään kauppaa aina. No joo. Tämmöstä. Tosta mulla ei sitä pelata pillistä. Mulla tosiaan ihan persestä oikeesti. Mä ois pillistä pelatin. No siis helvettiä, mä en itse nostanut tavaraa. Mikäs helvetti tuo on tuolla? Onks tää hitto kauppa? Auki 24 tuntia päivässä. Hetkon, onks tässä modernia tehty hankkaushommalle? Oi juna. No, katsotaan sitten. Otaanpas tuo. En mä oikeastaan tarvitse mihin. No mitä kauppakista tarvitse. Mä tarvitsen tuota vaan vähän. No, mutta katsotaan. Oho. Eikö se toimi? Eiku oota hetkinen. Mistä mä voin... Mitä mä voin tietää tän? Niinku... Olisiko tän niinku... No on helppo. Olet alkuun tapahtunut. Nosto. Mä en mitään nostanut hitto. Asumistuki. Työttömyystuki. Oho. Pysk per auto. Häh? Mikä vittu pysk? En mä mitään on nostanut. Mitä helvettiä. Oho! 2 tonnia, jumalauta. Niin täällä on tällainen kauppa sitten nyt. Onko tää ottaa niinku... Oi jumala, tää voi varmaan ottaa lounasta. Purka, saakeli vielä. Hemmet, Otaanko vaan hiki? No, tää tulee ostaa näitä. Mä ostan kyllä tupakka-askin.
2 kalia askia. Mä en varmaan vielä tarvitse. Muuten siellä se siellä mä voin tehdä varmaan kiljotasakin tällaisen. Mä ostin yhtäkkiä nää kaikki. Joo. No niin. Sitten vähän makkaraa, pizzaa, makaronia, lisää makkaraa, maitoa, energiajuomia. Kahvia mä tarvii. Classified Magazine. Mikä toikin? No niin. No. 4 miljoonaa. Oho. No sitten. Sitten kaljat. Sitten kaljat pitää hakea julta. Hyvä, pitää varmistaa vielä tallentaa. No. Jos te haluatte, niin jos joku niinku tulee ihan oikeesti tänä videon takia mua kattoon. Tää on väärin. Niin jos joku tulee mua tän videon takia kattoon, niin ihan tiedokseni vaan mä voin pelata muitakin pelejä kuin vaan tätä. Esim vaikka CS, Fortnitea. Ihan sama mitä, niin pelata kyllä. Koska aika mitä. Miks tässä hitto ole? Ei jumalauta. On tää kyllä erikoinen paikka. Tää on sekana. Helvetti, mä oon yhdessä paikassa tauttina. Pumppuja. Perkele, tää on kyllä niin pärstää Miami ihan oikeesti. Tää varmaan täytyy tehdä tämä aika. Tervetuloa. Ole hyvä. Juu. Vaikka 300 markalla. Ei aavistus kappaleella. Siunakko. Anna aivan markkoja. Se on toi. Sieltä mä otan tuon coverallin tänne. Jep. Sitten avataan tämä. Ja sitten otetaan... Varmaan menee tätä. Haloo. Ei helvetti. Ja tässä pelissä täytyy pitää pohjassa, ei hele. Pitikö viime pelissä? Mä en ole varma. Ja, no. Tämä on niin... Tämä saattaa kestää vähän aikaa, mutta teille tämä on valmis NYT ja... Nyt. No, tässä kestää vähän aikaa tässä tankkaamisessa. Mutta ei se varmaan mitään. Irkule. Jätkä. Se täyteen tankattaa. Voit ottaa kuitin. No ei voi taas kuittaa kyllä.
Katsotaas. Katsotaan. Mä nyt menen vielä katsoa, mitä kaikkea täällä löytyy. Tätä ruokakaupasta. Tai 24 kaupasta. Mikä tää on? Ah, joku vaan. Turha paikka ei sinne edes pääse. Mennäis kattoo sitä. En mä kyllä nyt mä en jaksa. Mikäs täällä on? Ahaa. Ahaa. No niin. No. Se on puhelinnumero, joten mä veikkaan, että mä voin noille soittaa. Joten mä menen nyt tänne. Nolla 8. Nolla 8 viiva. Mä unohdin jo. 609 553 609 553. Ootas, katsotaan. 609 joo, 08 231 203 08 231 206. Joo, no niin, nyt mä oon ylhäällä. Voin sitä soittaa. Niin joo. Nyt kamasta valmis tässä. Joo. No niin. Noin. Sitten. Mitä helvettiä tää tekee tää jätkä? No niin. Vähän jokea tää. Joo, pysyy päällä, hyvä. Noin. Kaikki on päällä. Sekin. Mitä helvettiä? No niin. Kyllä tässä voi ajaa hei. No, kato tälleen vähän kallistaa tää, ei saatana, en mä kyllä voi ajaa tälleen. Ei helvetti, ei kannata ehkä sitten. No. Mene. Yes. Älä mene vittu sinne ojaan saatelille. No. Noin 300 niin alkaa liikkumaan oikeasti. Silleen tää suti. Ei kaasua käännöksissä. Mä tiedän tän, koska mä itekin ajan. Ei saatana. Just kun mä sanoin, että ei kaasua käännöksissä, niin just mä törmään saatana ihan itse saatana kaasua. Ei helvetti.
Niin. Vähän pitää laittaa varmaan tää blokkihiitteri. Niin nyt vähän taaksepäin. Ei noin paljon, helvetti. Mikä? Noin. Just. Noista kaljat tänne sisälle. Shopping bag. Toi probleema lähtee varmaan, jos mä vähän juopottelen. Otetaanko sisältä lämpötilaa, jos mä hitto. No sisältä taitaa lähteä lämpötilat, jos mä ottanut niin. Miten sen oven auki? No, tonne noin. Sitten notepad täältä. Ovi kiinni. Niin joku konsensusrevetti. Sehän on outo. Kai. Joo, se on outo. Mun muistaakseni. Kuulostaa ainakin jotain vähän. Okei. Se 08 60 9 553 9 553 609 553 08 6 0 9 553. Vittu mitä? 6 0 9 5 3. Ja katsotaan, että vastaako. Ei se pitää laittaa se 8. Katsotaan sitten toi 08 231 246. Perkele. Perkele. 08 236 206. Ei, perkele. Oi, perkele teitä. Okei. Alueen paskapostaus Oy. Miten voin auttaa? No, No niin, vihdoin mä saan tää hitto sovitaan oikein. näin. Me toimitetaan näitä mainospinkkoja siihen sun ihan kotiosoitteeseen ja voit lähteä siitä sitten jakamaan. Ja palkka tulee ihan sen mukaan, miten paljon jaat mainoksia. Jos et jaa, et saa mitään ja jos ei oikein huvita tehdä yhtään mitään mistään vaiheessa muutenkaan, niin eipä sitten tuu mitään jaettavaakaan. Sinänsä on helppo automatisoitu järjestelmä, Aha. että teet minkä teet, jos et tee, niin eipähän tarvitse tehdäkään. Voidaanko tätä mitä kuunnella? Onko mitään kysyttävää? No ei. Jos ei ole, niin tämä on tällä selvä ja
voitte aloittaa heti, kun tuota ensimmäinen pinkka tulee, niin se oli sitten siinä. Morjens! Okei, mä tästä vielä kerran tätä. Ei jumalauta. Okei, sitten, no niin, joo. Mäpä tästä lähden nyt tonne kauppaan takas katsomaan sen helvetin hommelin uudestaan. Ja sitten well guys, it seems that I was a fucking moron. No, jatka. No. Mä sain äsken selville, joka pikon. Niin joo, mä voin tuota kotiin, mä voin myös reagoida videoihin ja kaikkea tällaista, josta haluatte. Mä en oikein niinku tiedä. Mutta mitä niinku sitä mä oon nyt ihan uusi, jossa mä en oikein tiedä. Alpa muuta. Perkele! Joo, mä oon ihan uusi tässä, mä en oikein tiedä, että mistä ihmiset tykkää, niin ottakaa vaan kommenttia, että siitä, että te haluatte. Mä katon. Voi vittu, mä lensin ojaa. Saatana! No ai jaa, katso. Niin saatana, mä lensin tän ojaa. Jes, mä pääsin tätä pois. On kyllä pakko sanoa, että Suomessa niin yöllä on kyllä todella kirkasta, niin kuin ihan oikeesti. Niin todella kirkasta. Mä olin niinku kaverin kanssa tavoittelemassa joku aikaa sitten ja niin oli ihan helvetin vähän aikaa sitten, niin joo ja kyllä täällä ihan helvetin kylmässä ilmaskin. Tuolla on kaverin kanssa. Se oli kyllä ihan helvetin niinku niin helvetin lämmin, mua helvetin kirkasta oli kyllä siinä verrattuna ainakin kesäihin, kun niinku tulee kesätä. Ei, 08. Mikä täällä oikein on vikana tässä talossa, kun tää on että näin saatana kyllä. Katsotaanpas tää. Mähän voin jättää nää muuten ulos nyt. Nää kaikki hommat, kun täällä on niin kylmä.
Onneksi. Takasta. 08. 08. 609. Okei. 08. 609. 3. Livaloinen? Yes! Vihdoin. Päivää, joo. Meillä on se korrisi tuossa yli vajaansa, niin tuoha kattoo ja Ei hämmästä. hinta on siinä lapulla. En minä ruppee siitä tinkimään, mutta se on halpa aato. Vaikka ei siinä, onhan se tietenkin niin aika keskeeräisenä, niin se on jäänyt, mutta halvalla lähtö. Että tuohan se katto, sinähän tiikki missä minä asun. Minä olen puuta ostanut ja tuohan minä varmaan ostan puuta vielä tänäkin talvena niin pakkasia piellyt mutta ei mitään sinä niin tuohan käymään minä olen täällä aina kotosalla ja kahdella se autokin kuntoon. Moro. No niin, sitten niin. Mitäs tää kello on? Kauas mä tätä oikein. Oho. Kellohan on jo... Päihittä 9. Tämä aika lailla 9. Tuolla. Onkohan kallis se on? Mä voisin katsoa, mitä siinä lehdessä oli. Tuossa. Minä Hertzberg. Ei jumalauti. Joo, mä niin myös sitä kun mulla on tarpeeksi tilaajia tai katselijoita ja niin mä rupeen myös striimaamaan Twitchissä, koska sillä mä pystyn puhumaan mun yleisön kanssa paljon helpommin. Joo, no mä varmaan nyt tallennan ja lopetan. Nähdään ensi kerralla, kuka tahansa katsoakaan, jos sitä katsoa ensi kertaa, niin ensi kerralla mä oon varmaan tehnyt vähän kiljua. Että joo, moikka!